Moikka! Mä oon Oula Tolvanen, mä toimin yhdistyksen jokitalkkarina. Ja tänään ollaan täällä Nurmijärvellä Koiransuolan ojalla, eli täällä Luhtajoen latvavesillä. Mun tehtäviin jokitalkkarina kuuluu muun muassa virkistyskäytön edistäminen tässä Vantaanjoen vesistöalueella ja sitten kalataloustutkimukset ja erilaiset kalatalousasiantuntijan tehtävät. Ja tämmöisiä keskeisiä hommia, mitä me ollaan tehty yleensä, on kalastuksen valvonta perinteisesti aiemmin, sitten melontareittien raivaus ja sitten tämmöisten aiemmin kunnostettujen, etenkin viranomaiskunnostettujen koskien ja niiden kunnostuskohteiden kunnon kartoitus ja sitten etenkin soraikkojen huolto. Ja nyt ollaan katsomassa. Otetaan talikko mukaan. Eli tässä on tämmönen 15 vuotta vanha kunnostussoraikko, mikä on mennyt tosi huonoa kuntoon. Näkyykin, että tää on ihan täynnä savea ja tää on vähän huonossa virrassa. Nyt yritetään sitten saada tätä vähän parempaa kuntoa, eli pöyhitään talikolla ja todennäköisesti siirrellään vähän kiviä ja saadaan sitten soraikko sellaisesti, että taimen pystyy siinä kutemaan ja että mäti pystyy sinne selviämään talven yli. Puhdistaminen on perusidea, että käännetään tää kivipatja tästä ympäri. Tää on ihan täynnä tällaista savea, isoja kiviä, niin katsotaan saataisiko se sitten sellaiseksi, että se kelpaisi kutuu vielä jossain vaiheessa. Samipahku tossa, niin tätä ei kyllä taida saada enää kuntoon. Tää on aikanaan selvästikin vähän väärään paikkaan sijoitettu tää soraikko. Näitä valitettavasti on jonkun verran, mutta osa näistä saa kyllä tosi hyvän. Ja ollaan saatu hyviä tuloksia siitä, että taimenet on alkanut sinne kutemaan. Tää samalla sitten roskea, mitä löytyy tuolta uomasta. Ja yhteistyössä sitten kuntien kanssa, jos on vähän isompiakin löytöjä, niin sitten kuljetetaan pois tuolta. Etenkin melonan yhteydessä niitä kertyy tosi paljon. Tässä on tyypilliset esimerkit. Tölkki ja ongenkoho paikalla, jossa ei saa kalastaa ongella. Ja sitten näiden kunnostuksien ja soraikkojen puhdistuksien lisäksi niin me tehdään paljon kala-aiheisia tutkimuksia, etenkin vaelluskaloihin ja meritaimeniin liittyen. Ja Luonnonvarakeskuksen